Moikka moi, Nasu täällä taas. Mä oon ollut nyt viime aikoina, mulla on ollut vähän masis. Mä oon ollut masiksessa nyt. Tiedättekö te mikä auttaisi siihen mun masikseen? No, siihen auttaisi jos te likeette mun vidi vois liketä ja sit vois tilaa mun kanavan, niin se auttaisi mun masikseen tosi paljon. Mä oisin tosi kiitollinen siitä teille kaikki ihanat katselijat. Mut tiedättekö te mitä? Mä heräsin tänään jo 4 aikaa aamulla, kun mulle tuli semmonen kauhea ikävä olo, kun mä olin niin yksinäinen. Niin mulle tuli sitten semmonen, mä rupesin uikuttaa ihan kauheesti. Mut onneksi sitten mä pääsin käymään pihalla pissillä, niin sit se helpotti mua. Ja tiedättekö te mitä? Mä sain eilen makkaraa. Mä sain makkaraa, monta palaa, ai että se maistui hyvälle. Kumpa mä saisin tupemassia, että mä saisin ostaa ihan omaa makkaraa. Ja tiedättekö te mikä auttaisi mun masikseen? Ja vähän auttokin jo. Kun joku oli kommentoinut, olikohan se Saila, oli kommentoinut sinne aivan ihana kommentti. Mä niin tykkäsin siitä kommentista. Mä tykkään kommenteista sellaisista, mistä musta tykätään. Kun mä tykkään siitä, että musta joku tykkää ja rapsuttaa mua ja muutenkin pitää kivana, niin mä tykkään siitä, mutta tässä tämänkertaiset kuulumiset nyt ja nähdään taas sitten ensi videossa. Liketkää!